Nyt ajattelin vähän käydä läpi erilaista tapaa tehdä frequency separation. Eli siihen on varmaan monta eri tapaa, mutta nyt käytän tuommoista valmista makroa, millä mä saan ne tasot. Ja se nyt ei ole ehkä se pointti tässä videossa, vaan se, että mitä mä teen sen jälkeen. Eli lähdetään tuosta, katsotaan nyt toi säde vaikka tonne 4 paikkeille. Eli siellä nyt näkyy sitten vähän kaikki tommosia näppylöitä ja muuta mitä siellä on, niin pyritään niitä poistelemaan. Eli normaalistikin tehdään näin, eli luodaan noin tasot, HF, LF, ja sitten perinteinen tapahan on lähteä pehmentämään ihoa, että vedetään tuolta vaikka tollanen pala, valitaan, otetaan tosta toi pois ja sitten blurraillaan noita. Eli katsotaan nyt vaikka vähän riippuu sitten siitä, että kuinka paljon haluaa blurrailla, kuinka paljon noita laitetaan, mutta mä en yleensä ihan älyttömiä halua, niin lähdetään tolla. Noin, ja sitten vaikka tuosta vanha valinta pois, noin, ja niin. Ja täältä kun katsotaan vähän lähempää, niin tää vetää vähän tämmöiseksi liian mössöksi ja liian käsitellyn näköiseksi jo välillä. Tässä nyt ei tällä kertaa ihan kauhean paha, mutta tämän voidaan tehdä toisellakin tavalla ja vähän hallitummin. Eli vedetään täältä undoa vähän mitä ollaan tehty. Noin. Eli mä lähdenkin käsittelemään tätä low frequency layeria mixer brushilla. Löytyy täältä missä on brush, niin sieltä alta löytyy mixer brush. Ja asetukset on, en oikeastaan tiedä miten ne on tähän päätynyt, mutta en ole hirveästi lähtenyt niitä muuttelemaan. Eli tähän toimii niin, että ihan nyt ei näy kursori kunnolla, mutta eli tehdään valinta, eli alt-pohjassa valitaan tosta, otetaan sample, ja sitten ruvetaan sekoittamaan sitä sample-väriä ja sitä, mitä siinä on, niin vähän tähän ympärille. Eli näin. Ja täällä saadaan niin kuin hallitusti tämmöisiä alueita käsiteltyä. Ja tässäkin toki pitää varoa, ettei vetä se överiksi, mutta tätä voi käyttää ihan muutenkin blurraamiseen, mutta tässä frequency separationin kanssa se toimii mun mielestä hyvin. Ja täytyy katsoa, että se mitä käsittelee, niin että se sample otetaan suurin piirtein samasta sävystä, muuten se ruvetaan tekemään vähän niin kuin muutoksia niihin värisävyihin, tummuuksiin ja muuhun, ja sitä nyt ei välttämättä frequency separationilla haluta. Ja tässä vaiheessa jo kun katsotaan, niin huomataan, että kontrastia häipyy, mutta sitä saadaan sitten palauteltua Dodge and Burnilla. Mikäänhän ei estä tekemästä tätä niin kuin aina ennenkin frequency separationia, mutta joskus saa tällä ehkä ainakin mun mielestä parempaa jälkeä aikaiseksi. Ja saa hallitummin sen, riippuen että kuinka kauan mitäkin aluetta rupeaa brushailemaan täällä, että mikä se lopullinen lopputulos sitten on. Noin. Ja sitten tosiaan aina pitää muistaa, että käsitellään muutakin kuin pelkästään sitä, mikä halutaan, eli kasvot. Ja täältä katsotaan sample aina semmoiselta alueelta, että ei ihan sävyt ihan hirveästi lähde muuttumaan. Vähän
Ja sitten lähdetään sen jälkeen normaalisti tekemään tuolta toi. Otetaan vähän high frequency layerista ylimääräistä pois. Jostain syystä nyt ei toi kursori näytä kauhean normaalilta, vaan on hävinnyt näkyvistä. Eilen tuli päivitetty kone, jotenka mahtaakohan liittyä siihen, en tiedä. Vielä vähän semmoista pahimpia tuolta pois. Ja päästään ton Dodge and Burniin sen jälkeen. No mutta tästä nyt niin kuin varmaan idea jo selvisi. Eli nyt kun katsotaan vielä, että mitä tässä on tullut tehtyä, niin eli noin. Ja nyt sitten kun siitä lähti sitä varjoja vähän pois, niin lähdetään palauttelemaan niitä Dodge and Burnilla. Eli harmaa taso soft layerille, soft lightille. Ja sitten katsotaan taas täältä sopivan kokoista brushia. Ja tummennellaan täältä vähän näitä varjoja. Ja highlightteja vähän tuonne takaisin. Eli ihan normisettiä. Ja vähän tuolta huulien rajoja korostellaan. Nyt näyttää. Vielä tuolta näköjään jotakin korjattavaa löytyy noinkin vissiin low frequency layerissä vielä. Sieltä voidaan sitten poistella lineaarisia. No. Ja taas tää on tyypillinen, eli vedetään toi high frequency layerin kopio siihen vielä ja sieltä maskaillaan vähän näkyviin mitä tarvii. Ei silmiin vähän terävöitystä. Miksi ei näy? No kyllähän se on. Noin, kulmakarva. Noin ja hiukset mä yleensä terävöitän aina vähän lisää, niin saa niihin jotakin potkua. No, mulla on 1%. No niin. Onko se oikein alkanut näkymään vaikutus? No, otetaan silmiin vielä vähän. Noin. Noin. Eli tällaista tällä kertaa.